Ensimmäinen työpäivä oli kyllä aika rankka, kun oli niin paljon epävarmuutta mielessä, mutta sitten jollain tavalla sai myös voitettua omiin pelkoihin. Ja en kyllä oikeasti tajunnut, että kun tuolla nosturilla menee tuonne ihan ylös asti, niin se niinku tuulee niin paljon ja heiluu, että siinä oikeasti saa kyllä niinku korkean paikan kammo aika kovaa kyytiä. Muuten kyllä kaikki on mennyt yllättävän nappiin. Sai hyvät yöunet ja aloitettua aikaisin tänään. Eilen kyllä vähän fiilispilassa, että just sai niinku kaikki kamat kasaan ja tuli sellainen työvaihe päälle, niin sitten heti alkoi satamaan. Ja ei se sadekaan oikeastaan haitannut ollenkaan, mutta sitten kun alkoi ukkostaa, niin ei oikein uskaltanut olla enää tuolla ylhäällä, kun tajus, että aluksi mietti vaan, että joo, että renkaathan on kumia, mutta sitten tajus, että toi noilla tassuilla tuettu ylös ja renkaat ei kosketa edes maata, niin se on varmaan kuukkosen johdin toi koko häkkyrä, niin kyllä siinä aika nopeasti teki mieli lähteä kotiin vähän syömään lohikeittoa. Porilaista on ollut kyllä hyvin sielukasta porukkaa, että on tullut hyvää palautetta ja kun vie Porin jatsikansaa kadulla, niin sieltä tulee kaiken näköistä kommervenkkiä. Tosi tuntuu hyvältä olla ensimmäistä kertaa just siinä tilanteessa, minkä takia on tehnyt töitä. On kyllä hauska huomaa, että laittaa itsensä koko ajan sellaisiin tilanteisiin, missä ei usko selviävänsä, mutta sitten samalla niin sisimmässä jollain tavalla tietää, että kyllä tämä homma vielä natsaa.